Tehdään yhdessä lyhyt hengitysharjoitus. Löydä ensin itsellesi mukava asento. Se voi olla ristiistunta. Voit istua myös polvien päällä tai joku muu sulle itselle mukava asento. Kun olet löytänyt sopivan asennon, voit lähteä sulkeen sun silmät. Lähde hengittämään rauhassa nenän kautta sisään ja nenän tai suun kautta ulos. Toista omassa tahdissa rauhallisia hengityksiä. Mietit, että hengität aina vatsan pohjaan asti niin, että vatsa laajenee sivulle hengittäessä. Koita tuoda keskittyminen vaan tähän hetkeen. Se auttaa, kun mietit, että hengitän sisään, hengitän ulos. Toista tätä itselle mielessäsi. Voit myös lähteä rentouttamaan kehon osia. Seuraavalla uloshengityksellä rentouta sun kasvot. Seuraavalla uloshengityksellä rentouta sun hartiat. Vatsan seutu. Ja viimeisellä uloshengityksellä rentouta sun jalat. Ota vielä omassa tahdissa 3 rauhallista hengitystä. Kiitä itseäsi, että otit aikaa harjoitukselle.